No niin, nyt on aika maistaa herkullista torttua. Ai että, on tää niin hyvää. Hetkinen, mistä toi ääni tulee? Tuleeko se ulkoilta vai? Käydäänkin kattos. Ei juma, näetkö mun silmät oikein? Se on... Okei, minne mä menisin piiloon, ettei se pukki näe? Ei vitsi, tää on niin pimeetä. Okei, nyt se tulee pian, ihan pian. Nyt. Äkkiä piiloon. Onko täällä kittiä lapsia? Vau, onpas hieno kuusi. Kyllä täällä panostettu tunnelmaan. On tää kyllä hieno oikeesti. Vau. No, toimitamme äkkiä, ettei vaan perhe herää täällä, ellei muksut oo hereillä. Eventually. No niin, siinä ole hyvä. Siinä on joulupukin taiko. Oho, ja onpas nälkä. Hetki, onks tossa tortun? Pitää ehkä vähän maistaa. No niin, nyt testataan. No. Ai vitsi, on se niin ihana jotakin pukki. Mä en edes muista, koska viimeinen näin pukki. Nyt äkkiä piilottele se nää mua. No niin, nyt on lahja toimitettu oikeaan osoitteeseen. Hei nyt kuusi, nähdään taas ensi vuonna ja pidä hyvä joulu. Ja muista nauttia joulusta, koska mun pitää lähteä Kasvukorvatunturille, joka on lisälahjoja. Hou, hyvää joulua kaikille. Okei, nyt se pukki vitsi lähti pois. Mä enkä kuulu kyllä mitään. Mut siis, jes, mä näin pukin viimein. Jes, tää on kyllä niin siistiä, että tänä vuonna ei puki viimeinkin. Okei, nyt varmistaa, ettei ketään näy. No ei tää tuskin ketään näy, kun mä oon ainut täällä. Oho, katopas. Se pukki oikeesti maistuu sitä torttua. Jes, siinä se lahja on. Mut hetkinen, mitä tässä lukee? Dannylle? Onko se mulle? Oh my god, mitä ihmettä? A few moments later. No niin, katsotaanpas mitä täällä sisällä on. Avataanpas se. Mitä? Onks tossa joku lappu? Mitä se lukee? Luetaanpas se. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta, Danny. Terveisiin, joulupukki. Muista unelmoida. Mutta eikö täälläkin ole jotakin vielä muuta paketissa? Hetkinen, mikä toi on? Pystyykö tää yhtään ääntä tulemaan? Ei tuu mitään ääntä. Onko tää täysin hyödytön? Eikö se uudestaan vielä? Mitäs tuu mitään? Danny, sun pitää uskoa. No mihin mitä uskoo? Danny, sun pitää uskoa sun unelmiin. Sillä saat sen äänen. Okei, vielä kerta. Oi, tästä ei ääntä. Vau.